Focus Pet Shop. Ja täällä on Jack Petsit ja toi on Hair Petsit. Okei, tää on meidän ensimmäisen uusi Petsit-video. Tää on meidän ensimmäinen. Niin. Ja meillä on uusi tosi iso paketti. Vaikka se ei ole enää paketissa, mutta se on sitä. Okei, aloitetaan taas. Eli siis tämmönen kettu. Mä oon toivottaa aivan sikapaljo. Tämmönen tiara. Mä toivottaa sikapaljo. Niin ja täällä on tämmönen, ja tässä on näitä reikiä. Tää on niinku uusimmista LPSistä. Kato milloin tää video on niinku julkaistu tähän YouTubeen, niin sitten sä niinku tiedät. Ja tässä on niin tuossa tassussa toi LPS. Ja tuossa on tämmönen pikkiriikkinen pilkku. Tarkentaakohan tää? No ei tarkenna. Okei, seuraava. Sitten tänne ihana tammun. Ja tuolla on pikkuinen leikki. Mä en tiedä näettekö se Okei, tuolla on tommonen LPS. Mä tarkennan sen. Miksi ei näy nyt tarkenna? No. Sitten tämmönen ihan kiraffi. Seuraava. Tämmönen. Koska me ollaan saatu niinku semmonen yksi juttu, niin me laitettiin siitä tommonen jutska. Sitten tää on uusimmista LPSistä. Seuraava. Eli tämmönen ihana koira. Ja näitä ei ole päät, mutta näitä uusimmilta, mutta tää on uusin LPS. Seuraava. Tämmönen papukaija. Petsetin. Me ollaan kutsuttu tää pilotiksi, koska tää on Petsetin pilotti. Seuraava tämmönen susi. Tai en tiedä, onko se toi joku on tää susi, mutta tätä voi kutsua ihan koiraksi. Tommonen LPS ja sitten joku tommosia reikiä, johon voi laittaa tavaroita. Tätäkin pystyy, koska sillä on toi tassu. Sitten tämmönen ihan pikku kiappi. Siis Gepardi. Tämmönen ihana uusimmasta LPSistä. Tää on ihana, tää tuli sen Petsetin mukana. Niin, ja meillä on loput siitä Petsetistä aivan hukassa. Tämmönen ihana Petset. Ja niin tää pilotti nää keltaiset on sinne. Ja mä voisin saavuttaa pikkuhetki. Tässä tuli tämmönen niinku pikku nalle mukana. Tänne. Sitten tämmönen, mutta tuossa on yksi irronnut. Vaikka tällainen ihan sohvakin on. Laitettiin tonne pari tarraa. Sitten tämmönen, tuossa on pikku tyynytarra. Sitten tässä katossa on näitä pikkusia helmikoristeita. Tästä me laitettiin joitakin noihin petseihin. No tosi hyvänä. Ainakin tulee LPS Hairdille ja joko jotakin toiselle. Tuolla on tämmösiä LPS. Koko ajan vaan puhuu siitä Hairdista. Se on tyhmä. Tässä videossa niin ei ole vielä tehty siellä videota, mutta se on sen. Me aloitetaan semmonen sarja kuin mikä sen nimi on? Hair vihataan. Minkä? Niin, ja toinen sarjan nimi. Niin en haluaisi, että niin New Yorkissa on niin kummituksia. En olisi kuollut sarja. Ja sitten tämmönen. Tässä on toi LPS. Ja seuraava. Tässä tuli pari tavaraa, jotta me näytetään ne nyt. Hei, saat korjata nämä. Okei. Se tuli niinku tämmösiä juttuja. Pantiin tuonne vähän tommosia nappeja. Ja niin ootako ohjekirja? Ota Irma näytä. Toinen ohjekirja. Niin tälle pilotille on nukkumislasit. En tiedä mitä tää on. Ja sitten tämmönen pilotin hattu. Ota mä näytän mitä se on. Tälle. Jee. Okei. Sitten me näytetään mitä tavaroita siinä tuli mukana. Pikku. Tässä on niin tämä, mutta nämä pikkuset muut on hukassa. Tässä oli sitten tämä. Sitten me näytetään se box.